Hyvää iltaa ja kansanvallan suurta juhlapäivää. Valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle ja sitä edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta. Ja eduskunta taas valitaan yleisissä ja yhtäläisissä vaaleissa, joita on muuten jäljellä enää 28 minuuttia. Tervetuloa mukaan jännittämään. Vaalien huippuhetki on tämä ilta. Tärkeitä paalupaikkoja hetkiä illan aikana. Kello 20 saamme ennakkoäänten tuloksen. 1 346 000 ennakkoääntä on annettu ja kello 20 hanat avautuvat ja me saamme ennakkoäänten tuloksen. Uutuutena me ennustamme jo ennakkoäänten perusteella, kurkistamme sitä mahdollista lopputulosta. Käymme tietenkin vaalivalvojaisissa ja äänten laskenta kestää niin, että lopulliset tulokset valmistuvat vasta lähempänä puolta yötä. Ja studiossa meillä on vankkaa joukkoa. Sami Bori tuo akateemisen arvovallan ja arvioi, minkälaisia rakenteellisia muutoksia oikein tapahtuu. Pekka Ervasti tulkitsee numeroita ja miettii, mitä tämä kaikki oikein tarkoittaa. Tytti Sulander johdattelee haastatteluja ja meitä kaikkia palvelee tulostoimittajana Jarno Virtanen Jarnon Cornerissa. Ja kohta heitämme lisää löylyä vaalikiukkaalle. Tunnelmista ovat kertomassa poliitikot, jotka eivät enää jännitä omaa läpimenoaan näissä vaaleissa, mutta kokemusta ja perspektiiviä löytyy. Heidän kanssaan tarinoimme kohta, mutta illan aikana tietenkin kierrämme monessa paikoissa. Meillä on yhteyksiä puolueiden vaalijuhliin. Käydään kierroksella. Keskustaväki on kokoontunut tupailtaan Helsingin Töölöön ja täällä odotetaan ainoastaan yhtä asiaa ja tänne kelpaa ainoastaan tänään yksi asia eli voitto. Juha Sipilä, millainen tunnelma oli vaalikentillä eilen? No eilen oli kyllä hyvä tunnelma, että tietenkin vähän jo vaalin tekijät ja ehdokkaat menee niin kuin pensahuuruilla viimeisiä metrejä, mutta väsyneenä ja onnellisena kuitenkin eilen saatiin työ päätökseen. Mikä on veikkauksenne keskustan paikkamääräksi? No en lähde kyllä veikkaamaan, että mä oon tuota Puolangalta kotoisin ja Puolangalla on pessimismipäivät ja pessimisti ei pety. No jos paikkamäärä ei ole kovin paljon suurempi kuin toiseksi tulleella, niin onko se pettymys sitten puolankalaiselle pessimistille? No ei kyllä, jos ykköspaikka tulee, niin silloin olemme kyllä kaikki tyytyväisiä. Yhdessä yössä teistä tulee hallituksen muodostaja, jos olette ykköspaikalle. Millainen muutos se on ihmisessä? No, tarkalleen ottaen kyllä siihen viikko menee, että eduskunta järjestäytyy ensin ja sitten vasta mennään niihin. Mutta totta se on, että varmaan epämuodollisia ja epävirallisia keskusteluja. Sitten se, kuka sitten onkaan suurimman puolueen puheenjohtaja, niin lähtee viemään eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos. Kokoomus näiden turnajaisten ikään kuin hallitseva mestari pääministeripuolue vastaanottaa vaalituloksen täällä Helsingin kattojen yllä Kampin kauppakeskuksessa. Kampin kauppakeskuksen 6. kerroksessa Narinkkatorin yläpuolella. Tuo Narinkkatori oli tässä aivan vaalitaistelun viimeisenä päivinä melko keskeisiä vaalikamppailun näyttämöitä. Pääministeri, kokoomuksen puheenjohtaja Alexander Stubb, keskustalla tuntuu nyt olevan hiukan jo vaikeuksia pidätellä voiton riemua, mutta äänestysaikaakin on vielä jäljellä ja ymmärsin, että täällä on aika paljon väkeä, jotka ovat vähän toistakin mieltä kuin mitä keskustalaiset tästä tuloksesta. Niin, eihän tässä tuloksia vielä ratkaistu mihinkään suuntaan, mutta kyllä tässä jännittää ihan vietävästi, täytyy myöntää, että meillä on ollut tosi kova, hyvä kampanja, kova loppukiri, kaikki meidän joukkueet ympäri maata on tehnyt todella hyvää työtä, mä oon ylpeä meidän ehdokkaista ja tämä vaalipäivä on sellainen demokratian juhlapäivä, että on oikeastaan hienoa seistä tässä vähän niin kuin jollain tavalla alastomana kansan edessä ja sitten otetaan vastaan se tulos, joka sieltä tulee ja se otetaan vastaan nöyränä, että tässä ammatissa saa aina kutakuinkin sen, minkä ansaitsee ja katsotaan millainen ansaitapäivä tänään on. No jos nyt kävisi niin, että pääministerin paikka lähtee alta, niin millainen katastrofi se olisi teille itsellenne tai kokoomukselle? No ei mä ole tällaista oikeastaan spekuloinut millään tavalla. Tämä on vähän sellainen juttu, että aina kun on vaalit, niin se on eräällä tavalla uuden alku. Ja nyt on tehty tosi hyvä vaalikampanja. Meillä on ollut aika vaikea poliittinen ja taloudellinen tilanne viimeiset 4 vuotta. Ja nyt katsotaan sitten, miten Suomen kansa joko meidät palkitsee tai muutoin. Että odotellaan nyt ihan rauhasta vaalitulosta. Mä luulen, että ehkä jotain vähän fiksumpaa voi sanoa tuossa 21.30, kun teidän vaaliennuste tulee. Kohta ollaan viisaampia. Kiitoksia. Kiitos.
Perussuomalaiset viettää vaalivalvojaisiaan perinteisesti täällä Ostrobotnialla, pohjalaisten osakuntien talossa aivan eduskunnan naapurissa. Ja 4 vuotta sittenhän täällä juhlittiin todella massiivista vaalivoittoa. Silloin tuli 34 lisäpaikkaa yhdellä iskulla. Mutta entäs nyt? Puheenjohtaja Timo Soini, olette puhunut, että jytkyn jatkoa pukkaa. Millä perusteella näin sanotte? No, työ on tehty kunnolla ja kenttä on ja aktiivit ollut liikkeellä ja tein se, mitä miehestä irti lähti. Kaikki maakunnat, kaikki vaalipiirit on kierretty, 80 tilaisuutta viimeiseen 3,5 viikkoon. Ja nämä on mun 5. eduskuntavaalit puheenjohtajana ja kokemus kertoo, että suhteellisen hyvä tulos on tulossa. Niin, tuossa mielipidetiedustojen mukaan teillä tuli aikamoinen loppukirja, ainakin Ylen mittauksen mukaan ihan viime viikkoina nostitte kovasti suosiota. Mikä oli se temppu, jolla tämä tehtiin? No, katsotaan nyt. Mä oon vanha Suomen hevosori, niin se on silloin, kun ikää on tarpeeksi, niin silloin juostaan kunnon kisoissa ja nämä on sellaista. Kiitos. SDP jännittää perinteisen tapaan vaaleja täällä Hakaniemessä. Puolueen puheenjohtaja, valtiovarainministeri Antti Rinne, mikä merkitys sillä on, että onko SDP tämän illan jälkeen 2., 3. vai 4? No, SDP tietenkin tavoittelee sitä, että voitetaan vaalit. Ja mä toivon, että tämä hyvä pöhinä, mikä tuolla kentällä on ollut nyt, paljon ihmisiä tilaisuuksissa, ehdokkaat tehneet hyvin työtä, yhteistyötä ja kaikki on näyttänyt hyvältä. Toivon, että se näkyy kannatuksen sitten, kun vaalituloksia alkaa tulla. Vaikuttaako se siihen, että miten tästä mennään eteenpäin, jos tulee kakkosia? No, tietenkin se vaikuttaa, että jos on ykkössiä, niin se ollaan silloin pääministeripuolueena johtamassa hallitusneuvotteluja. Me toivon, että siihen päädytään. Kuinka tarkkaan seuraatte Toraisan hallituskumppanin kokoomuksen menestystä? No, kyllä mä tarkkaan seuraan SDP-menestystä. Se on mulle tärkeä nyt tänä iltana. 99 vaaleissa saitte 2389 ääntä. Tavoite taitaa olla näissä vaaleissa vähän korkeammalla. Joo, tuolla ei mennyt silloin läpi, että nyt täytyisi saada sen verran ääniä, että tulee mennyt läpi kansanedustajat. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa tänne vihreiden vaalitilaisuuteen Helsingin Tavastia-klubille. Täällä jännitetään sitä, kannattavatko nuo hyvät gallup-tulokset sitten hyvän vaalitulokseen. Vieressäni on puheenjohtaja Ville Niinistö. Kuinka hyvää tulosta odotatte tänä iltana? No, tunnelma vaalikentillä oli kyllä niin kuin paras, mitä mä oon itse kokenut koskaan mun poliittisen uran aikana. Eli suomalaiset eri puolilla Suomea, Kalajoelta, Savonlinnaa ja mun rakkaille Auran rannoille, niin oli tosi myönteisiä, että puhuttiin kouluista ja palveluista ja energiasta. Ja siitä mä haluan jo kiittää, että vaaleissa on ollut mukava tehdä töitä, kun ihmiset on ollut positiivisella hengellä liikkeellä. Viime vaaleissa eli eurovaaleissa teille tuli takkiin ja oli huono tulos. Kuinka tärkeä hyvä tulos olisi teille tänään puheenjohtajana? No, on se tietenkin hyvin tärkeää, että me 4 vuotta sitten hävittiin vaalit ja nyt lähdetään nostamaan kannatusta ylöspäin ja tunnelma on ollut todella hyvä. Nyt saa nähdä sitten, että ovatko ihmiset lähteneet liikkeelle, että meidän arvojen kannattajia Suomessa on paljon, mutta pitää myös äänestää vihreitä, jos kannattaa vihreitä ja siinä nyt sitten jännätään, että mihin se kantaa. Rohkeimmat ovat veikanneet jopa parasta vaalitulosta koskaan eduskuntavaaleissa. Kuinka realistisena pidätte tätä näkemystä? Mä pidän realistisena se, että odotetaan vielä 2 tuntia ennen kuin arvioidaan, että toteutuuko se vai ei, joten en lähde spekuloimaan. Mutta siis tunnelmat olivat poikkeuksellisen hyviä, että ei mitään sellaista niin kuin, kriittistä ääntä meidän arvoja ja meidän tapaa tehdä politiikkaa kohtaan. Että on ollut tosi iloinen siitä. Kiitos paljon. Vasemmistoliitto viettää valvojaisia täällä Kulttuuriareena Gloriassa Helsingin keskustan tuntumassa. Ja täällä ilta alkoi puheenjohtaja Paavo Arhimäen puheella ja hän uskoi, että tänä iltana tullaan vielä kuulemaan riemun kiljahduksia. Parhaalla tuolla taustalla esiintyy Heinäsirkka. Vasemmistoliittohan on vetänyt näissä vaaleissa aivan eri linjaa kuin muut puolueet. Ja täällä ydinkysymys on nyt se, että kääntyykö puolueen kannatus nousuun, kun alamäki on menty lähes 20 vuotta. Puheenjohtaja Paavo Arhinmäki, millaiseen tulokseen olisitte tyytyväinen? Kyllä me lähdetään hakemaan vaalivoittoa ja lisäpaikkoja ja useita vaalipiirejä, joissa meillä on hyvä mahdollisuus saada lisäpaikkoja. Helsinki, Uusimaa, Kaakkois-Suomi, Oulu, Pirkanmaa. Anteeksi, Pirkanmaa, Oulussa taas on oikeastaan aina vaalipiiri, jossa käydään kova kamppailu siitä, että pidetään nykyiset paikat.
No, onko tässä taustalla nyt tämä teidän linja, että ei leikkauksille, kyllä elvytykselle? No siitä me ollaan oltu hyvin tyytyväisiä, että nyt ihan viimeisten viikkojen aikana sillä, että me ollaan tuotu tätä kansainvälistä vastuullista valtavirran talouspolitiikkaa keskusteluun, niin se on herättänyt myös asiantuntijat, että oikeastaan valtaosa professoreista, talouden asiantuntijoista on sanonut sitä samaa, mitä me ollaan sanottu. Ja jos me halutaan luoda ihmiset työtä, jos me halutaan nostaa Suomi tästä taantumasta, niin se vaatii elvyttävää politiikkaa ja leikkauksesta pahinta myrkkyä tällä hetkellä Suomen taloudelle. Kiitos. Helsingin Alppilassa ravintola Ilmassa jännitetään kristillisdemokraattien vaalitulosta vaalivalvojassa. Päivi Räsänen, teillä on puolustettavana 6 paikkaa eduskunnassa. Mikä tulos teille riittää? Kyllä me tavoitellaan ja ollaan kampanja-aikana tavoiteltu sitä, että saataisiin 8 paikkaa, mutta tänä iltana nyt nähdään sitten, mihin tällä kampanjalla ollaan ylletty. Takana on vaikea hallituskausi. Millaista palautetta tuolla vaalikentillä teille on tullut? Näkyykö se nyt tuloksessa? No, itse asiassa vaalikentillä on tullut kyllä todella hyvää palautetta, että tosi paljon on ihmiset, meidän kannattajat, antaneet myönteistä palautetta myös hallitustyöskentelystä, ja siinä mielessä on ollut hyvä fiilis. Mutta tässä vaiheessa nyt sitten jännitetään, että mikä on tulos. Monta kriittistä kysymystä on ollut tässä hallituskauden aikana, mihin te olette myös henkilöitynyt itse. Mitä mieltä olette, että punnitaanko tässä nyt kristilliset arvot ja nämä esimerkiksi perheasiat ja esimerkiksi sukupuolineutraali avioliittolaki, jossa olette olleet äänekkäästi? No, varmasti kyseessä on kokonaisuus. On ollut paljon asioita, esimerkiksi sisäisen turvallisuuden kysymyksiä. Sisäministeriössä on tehty rakenneuudistuksia. On ollut perhe- ja terveyspolitiikkaa ja monia muita kysymyksiä. Et en usko, että mikään yksittäinen asia ratkaisee. Kiitos. Täällä RKP:n vaalivalvojaisissa odotukset ovat korkealla. Pienen puolueen melko tuoreesta puheenjohtajasta Carl Haglundista on tässä juuri vaalien alla kasvanut yllättävän suuri hahmo Suomen politiikassa. Ja täällä puolueväki nyt hehkuttaakin tällaista Kalle-efektiä. Carl Haglund, lähteekö puolueenne tästä Kalle-efektillä nousuun? No, katsotaan rauhassa nyt, että mitä tulokset tuovat mukanaan. Mutta hyvässä hengessä on tehty vaalikampanjaa ja toivotaan ja uskotaan, että voidaan suorittaa vähän paremmin kuin 4 vuotta sitten. Mitkä ovat tavoitteenne? No, tavoite on 2 lisäpaikkaa kaiken kaikkiaan. RKP on ollut hallituksessa vuodesta 1979, eli koko teidän pienen ikänne. Onko RKP myös seuraavassa hallituksessa? No, käydään nyt vaalit ensiksi ja katsotaan sitten, että mitä vaalitulos tuo mukanaan. Ja sitten neuvotellaan ja katsotaan, mitkä puolueet ovat hallituksessa. Kiitos. Ja illastahan on tulossa oikein mukava, koska kaikkien puheenjohtajien mukaan pöhinä on ollut niin hyvää, että kaikki puolueet voittavat. No, vaali-illan yhteinen kommenttipaikka on tällä kertaa eduskunnan uudessa lisärakennuksessa aivan eduskunnan vieressä Helsingin ydinkeskustassa, eli Pikkuparlamentissa. Siellä media ja puheenjohtajat kohtaavat. Tervetuloa yhteen illan päänäyttämöistä Pikkuparlamenttiin. Tämä on paikka, jossa me jännitämme vaalitulosta yhdessä puoluejohtajien kanssa. Kuhina on siis luvassa. Puheenjohtajia odotetaan tänne 8:30 mennessä. Täällä he kohtaavat vaalien voittajat ja häviäjät. Ja yksi illan jännittävimmistä hetkistä on se, kun Ylen ennuste saadaan julki. Tämä tapahtuu hieman ennen 9:30. Tuolloin saamme myös puheenjohtajien ensireaktiot ennusteeseen, ja se on varmasti yksi illan odotetuimmista hetkistä. Aivan kaikki, mikä täällä Pikkuparlamentissa tapahtuu, ei suinkaan näy televisiossa, vaan meillä on menossa netissä lähetys yle.fi-sivuilta. Sitä voi seurata. Siellä on luvassa tätä Pikkuparlamentin kuhinaa, jännitystä ja tietysti mielenkiintoisia vieraita, muun muassa entinen pääministeri. Meidän kanssa täällä vaali-iltaa jännittää toimittajamme Sara Rigatelli, ja hänellä onkin jo illan ensimmäinen vieras. Niin, tässä on Ylen uutis- ja ajankohtaistoiminnan vastaava päätoimittaja Atte Jääskeläinen. Millä tavalla Yle on valmistautunut näihin vaaleihin eri tavalla kuin aikaisemmin? Oikeastaan 2 suurta linjaa, joista ensimmäinen on ollut se, että halusimme korostaa asiakysymyksiä näissä vaaleissa. Ja siinä välineenä oli kertoa etukäteen avoimesti ne suuret teemat, joihin halusimme puolueelta kantoja.
Ja toinen suuri panostus, suuri linja oli se, että halusimme esitellä monipuolisesti kaikki ehdokkaat. Haastattelimme lähes 2000 kansanedustajaehdokasta studiossa, 90% kaikista ehdokkaista, ja se oli aikamoinen ponnistus, mutta varmasti toi myöskin esille sen, kuinka monenlaisia vaihtoehtoja äänestäjillä oli, mistä valita. Niin, kysymyksiä, teemoja kerrottiin etukäteen. Miksi tällaista avoimuutta tarvitaan? No oikeastaan käänsimme 180 astetta kelkkaamme perinteiseen television tekemiseen verrattuna. Yleensä on ollut sellainen linja, että emme kerro etukäteen, mitä studiossa tapahtuu. Luotamme siihen, että yllätyksellisyys, dramatiikka syntyy sitä kautta, mutta juuri siitä syystä, että uskoimme, että on tärkeää nostaa asiakysymyksiä esille. Halusimme antaa puolueille mahdollisuuden myös valmistautua niihin teemoihin, joita esitimme. Ja sitä kautta, jos kanta jäi epäselväksi, niin ei ainakaan voi syyttää siitä, että olisi ollut, ei olisi tietänyt etukäteen, että tätä asiaa tullaan kysymään, tähän asiaan tullaan puuttumaan. Tiivistetysti, mitä itse odotat tältä tulosillalta? No kyllä, kai tässä on kaksi suurta jännityksen aihetta. Ensimmäinen on keskustan vaalivoiton suuruus ja toinen on se, että missä järjestyksessä kolme seuraavaa puoluetta tulevat. Juuri näin. Ja nyt takaisin tulostudioon. Ja noin 13 minuutin kuluttua tämä jännitys sitten alkaa saada selitystä tai selvitystä ja selvennystä. Eli 4,4 miljoonaa äänioikeutettua ja uurnilla on käynyt ehkä hieman yli 3 miljoonaa ihmistä. Se tiedetään, että ennakkoääniä annettiin 1,346,000 kotimaassa ja vielä 35,000 ulkomaillakin. Niitä on laskettu pitkin päivää ja kello 20, kun vaalihuoneistojen ovet sulkeutuvat, niin silloin sitten vaalijärjestelmät avataan ja me saamme tiedon ennakkoäänipotista. Ehkä siellä ei ole aivan kaikkia ennakkoääniä vielä laskettu, mutta iso potti joka tapauksessa. No, laskenta kestää. Ensimmäiset vaalipiirit valmistuvat kello 22 tienoissa, mutta Helsinki ja Uusimaa todennäköisesti viipyvät lähelle puolta yötä. Tuloksia kerromme tietenkin pylväinä ja taulukkoina, kasvogallerioina ja koko ajan ruudun alalaidassa kulkee sitten tämä tuttu tulosnauha. Siinä löytyvät kaikki keskeiset tiedot. Paikat, prosentit, kannatuksen muutos edellisiin eduskuntavaaleihin. Ja puolueet ovat aina siinä järjestyksessä, mikä niiden paikkaluku on kussakin laskentatilanteessa. Ja jälleen vähän kertausta. Käytämme myös Ylen perinteistä ennustetta. Sillä kun vaalipäivä ääntenlaskenta alkaa, pienet äänestyspaikat, lähinnä maaseudulla, pohjoisessa, ne saavat tuloksensa valmiiksi ensin ja tämä tuo tähän kunkin hetken tulokseen tällaista laskentaharhaa. Eli käytännössä keskusta esimerkiksi on ennakkoäänissä jo varsin korkealla ja nousee sitten laskennan myötä tässä tuo vihreä katkoviiva. Ja meidän ennusteemme pyrkii oikaisemaan tuota laskennan harhaa. Toinen puolue, jossa tämä näkyy aika selvästi, on vihreät. Eli vasta Helsingin viimeiset äänestysalueet, Uudenmaan viimeiset äänestysalueet sitten nostavat vihreän sille lopulliselle tasolle, ja tätä pyrimme ennusteella oikaisemaan. Korostetaan, tämä ennuste on puhtaasti matemaattinen. Se toimii erityisesti kokonaiskannatuksessa, mutta paikkojen osalta on monimutkaisempaa. Ja uutena elementtinä kaikkien kotiasiantuntijoiden avuksi olemme kehittäneet vielä erityisen ennusteen, tällaisen kurkistusennusteen, joka pyrkii havaitsemaan muutosta jo ennakkoäänten perusteella. Mutta ei hätää, ei mennä solmuun näiden kanssa. Siitä yritämme pitää huolta. Eli yksikään oikea ääni ei ole hukassa, eikä häviä, eikä jää kertomatta. No, taustaryhmä pyrkii meitä tässä auttamaan, selvittää ilmiöitä numeroiden takana. Siellä ovat Martti Lyyra, Saana Katila ja Erkki Asu. Ja sosiaalinen media on tietenkin vahvasti mukana monella. Sohvalla ollaan varmasti nyt läppärisylissä, seurataan tätä samaa ohjelmaa ja Sami Koivisto nostaa Twitter-viestejä, twiittauksia, huuteluja myös tähän TV-lähetykseen. Ja netissä tietenkin kaikki tulokset samalla tarkkuudella, samalla tavalla kuin meillä täällä studiossa on käytössä. Ja täällä on esimerkiksi tämä vaalipallo, jolla voi pelata sitten vaalipeliä. Ja vaikka sitten äänestysalueen tarkkuudella pääsee seuraamaan tulosta. Eli voi, jokainen voi terottaa se oman keltaisen lyijykynän ja olla ihan oma kisastudioasiantuntijansa. Kello käy vajaa 10 minuuttia ensimmäiseen H-hetkeen ja tytillä on vieraat valmiina.
Kyllä. Täällä on studiossa illan ensimmäinen vierassetti, eli aktiivisia politiikan vaikuttajia, mutta he eivät ole ehdolla näissä vaaleissa. Eli tervetuloa keskustan entinen puoluesihteeri Pekka Perttula. Kiitoksia. Kokoomuksen entinen puoluesihteeri Taru Tujunen. Kiitos. Vihreiden entinen puheenjohtaja Osmo Soininvaara. Kiitos. Ja SDP:n nykyinen euroedustaja Miia-Petra Kumpula-Natri. Tervetuloa kaikille. Aloitetaan Pekka Perttulasta. Viimeksi olitte aktiivisesti mukana keskustan kampanjoinnissa vuonna 1991, kun Esko Ahon johdolla keskusta otti veret seisauttavan vaalivoiton. Onko nyt ilmassa jotain samaa tutinaa? On. Kyllä tässä on ihan samantyyppisiä elementtejä olemassa, että voimakas kritiikki on ollut hallitusta kohtaan. Ehkä hallitus, eikä ehkä, vaan on ollut aika sekava kritiikkiä pääministeriä kohtaan. Ja sitten taas keskustan kohdalla se, että puolue mielletään tällaisena muutoksen tekijänä. Ja nämä on ihan selvästi näkyy siellä. Mutta sitten taas toisaalta eroja on paljon siinä, että 1991 hallitus haki itselleen jatkoa ja asetelma pelkistyi Esko Aho vastaan Pertti Paasio, keskusta vastaan SDP, vastaavaa pelkistystä ja asetelmaa ei ole näissä vaaleissa tällä hetkellä. Keskusta on gallupeja johtanut, mutta Taru Tujunen, miten pitkälti gallupit määrittelevät vaalitulosta, minkälainen tutina teillä on? No kyllä, kyllä niistä suuntaa varmaan voidaan lukea. Ei ne nyt tietysti ihan tyhjästä gallupitkaan synny. Se ehkä, niin kuin, mikä pitää muistaa, että ne on kuitenkin pelkästään tilastomatematiikkaa ja aika paljon varmaan viime vaaleista niin kuin oppineena, niin voidaan sanoa se, että jos jotain yllättäviä liikahduksia suuntaan tai toiseen tapahtuu, niin ei varmaan isosti ei pystytty ennakoimaan esimerkiksi tätä perussuomalaisten nousua, vaikka joissakin malleissa sekin esillä oli, niin gallupeissa se ei näkynyt. Ja kyllä mä luulen, että me ollaan tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa, jossa gallupit ainakin vahvasti suuntaa antavana niin tulevat tänä iltana myöskin niin kuin tuloksissa näkymään. Yksi näiden vaalien ilmiö on ollut se, että moni entinen kansanedustaja tai pudonnut kansanedustaja tai eduskunnasta luopunut on jälleen ehdolla. Osmo Soininvaara, te ette ole ehdolla. Minkä takia? No se oli aika henkilökohtainen ratkaisu. Mä oon 63-vuotias, ollut 20 vuotta eduskunnassa. Ja jos aikoo vielä jotain muuta elämässään tehdä, niin se on ehkä hyvä tehdä nyt. Minkä näette syyksi siihen, että niin moni muu on nyt ehdolla juuri näissä vaaleissa? No niitä tietysti tulee keskustasta, jossa odotetaan suurta voittoa ja halutaan olla tavallaan niin kuin saalista jakamassa ja pääsemässä hyviin asemiin, mutta se voi olla keskustalle kyllä myös pieni taakka, että mihin ne kaikki entiset ministerit nyt sitten sijoitetaan. Mutta tavallaan niin kuin, kun tämä vaalikausi on ollut niin hirveä, niin aika moni ehkä ajattelee myös sitä, että seuraava vaalikausi, että sen täytyy olla parempi ja että nyt sitten taas ryhdytään tekemään niin kuin järkevää politiikkaa. Ja se sai nyt minutkin kyllä harkitsemaan, että pitäisikö sitä, mutta kun sitä ei voi kurkistaa, sitä on joko oltava se 4 vuotta tai ei. Ja sen takia päädyin sitten itse siihen, että mä olen aika paljon tutkija luonteeltani, niin että mä haluaisin ehkä tehdä sitten vähän semmoisia asioita. Aivan. Miia-Petra Kumpula-Natri, myös SDP:n kannattajista aika iso osa viime vaaleissa 4 vuotta sitten siirtyi perussuomalaisten leiriin. Onko nyt Antti Rinteen johdolla pystytty ottamaan takaisin näitä kadonneita lampaita? Mitä uskotte? No meillä on jutan aikana puolue lähti uusiutumaan jollain lailla ja sitten arvioitiin, että viekö Antti sitä perinteisempään, niin mä näen, että kuitenkin Antissa on ollut semmoista osaavaa johtamista ja kokoavaa voimaa ja haluaisin myös kiittää Juttaa siitä, että hän on tehnyt yli 130 kampanjatilaisuutta, ei vain siellä meillä Vaasan vaalipiirissä, vaan ympäri Suomea. Se on ollut tämmöinen eheyttävä sen viime kesän jälkeiseen tunnelmaan ja kyllä mä luulen, että myös miesjohtaja on sitten voinut olla helppo joillain palata, mutta ehkä tämä liike jäi kesken, koska näyttää siltä, että keskustaan on sitten palattu kotia, koska kyllä sitten monesti se on ollut liikettä myös keskustan ja perussuomalaisten välillä ja sieltä on ehkä sitten kannatussiirtymiä jollain lailla tullut. Minusta perussuomalaisia on edelleen vaikein
arvata heidän menestymistään, että tasasta on ollut kakkospaikan kohdalla ja sitä kaikki kilvoittelemme, mutta minun on vaikein arvata siinä sitä perussuomalaisten ääniosuustulosta. Ei ole sellaista historiaakaan, että voisi verrata kovin montaa vaalia taaksepäin. Hmm. Kysytään meidän asiantuntijoiltamme täällä. Sami, äänestysaktiivisuutta tässä on arvuuteltu myös, että ennakkoäänestys sujui aika hyvin. Minkälaista itse odotat? Viime vaaleissa oli 70,5 prosenttia. Niin, ennakkoäänestyksen jälkeen äänestysprosentti oli nyt 1 prosenttiyksikön korkeampi kuin vastaavassa tilanteessa 4 vuotta sitten. Että se antaisi tietysti luvan odottaa, että päästäisiin jälleen 70 päälle kotimaan äänestysprosentissa. Olisi se tosi hienoa, jos saataisiin vielä toisen kerran eduskuntavaalien äänestysprosentin nousu. Se on ollut nyt aina aika harvinaista herkkua. Mutta toisaalta meillä on ollut aika paljon näitä epävarmoja äänestäjiä, että tässä on paljon jännitysmomenttia ja myös ratkaisumomenttia sen suhteen, mikä äänestysprosentti tulee olemaan. No nyt ennen kuin meillä on dataa ja ennen kuin saamme ennakkoääniä, niin Pekka, keskusta on ihan selkeästi ollut Gallup-kuningas nyt jo pitkän aikaa. Pysyykö tuo asema, pitääkö meidän jännittää tänä iltana ja jos pitää, niin mitä? No kyllä, niin kuin Taru Tujunen sanoi, niin kyllähän nämä etukäteismittaukset suuntaa antaa. Et nyt sitten ehkä jännitetään sitä, että miten iso se keskustan voitto on, miten se muodostuu. Ja sitten on se kuuluisa kakkospaikan jännitys, että kuka sille paikalle nousi. Hyvä. Ja nyt jännitämme lisää ja menemme keskustan vaalivalvojaisiin. Juha Sipilä, ennakkoäänet tulevat aivan hetken kuluttua. Jännittääkö? Kyllä jännittää, kieltämättä. Tämä on aina se muutaman minuutin päässä, kun tiedetään tulos. Kiitos. Kiitos. No niin, siellä jännityttää Sipilällä. Tietysti tässä kaikkia jännityttää tässä vaiheessa iltaa, mutta jos mietitään vielä tätä äänestysaktiivisuutta, Osmo Soininvaara, teidät tunnetaan myös tämmöisenä tilastomiehenä, niin minkälainen tuntuma teillä on tuon äänestysaktiivisuuden suhteen? Nythän vaalit ovat vähän myöhemmin kuitenkin huhtikuussa. Ei sitä nyt kyllä tilastomiehenä ammattitaidolla pysty päättelemään, että pahoin pelkään, että se äänestysprosentti ainakaan nousi niin paljon kuin tässä on toivottu sen nousevan. Ja sanoisin noista mielipidetiedustelusta, että meillä käytetään sellaista tapaa, joka on hyvin tarkka silloin, kun muutokset on pieniä, ja erittäin epätarkka silloin, kun muutokset on suuria. Ja silloin se perussuomalaistenkin nousu olisi sitä raakadatasta voitu kyllä havaita, ja kyllä havaittiinkin, mutta ei sitten ehkä oikein osattu kertoa, koska se virhe johtuu siitä, että ihmiset muistaa väärin sen, mitä ne äänestät edellisissä vaaleissa. Ja kun se päättely perustuu vain tähän muutokseen, niin sitten jos muistaa aina äänestäneensä perussuomalaisia, vaikka ei ole äänestänytkään, niin sitten se ei näy perussuomalaisten kannatuksen kasvuna. Hyvä. Nyt alkaa illan vaihe olla se, että Matti, nyt alkaa jännittää. Täällä ollaan ihan täpinöissään ja tasaan minuutti tai 56-55 sekuntia aikaa siihen, että saamme ennakkoäänituloksen. Minulle kerrottiin, että 1 000 000 ääntä suunnilleen ennakkoäänistä on laskettu, mutta 300 000 ääntä puuttuu ja niistä 100 000 on nimenomaan Helsingin ja Uudenmaan ääniä. Ja siellä puheenjohtajat nyt sitten jo varautuvat tähän jännittävään hetkeen. Onnea kaikille tasapuolisesti. Elämä jatkuu huomennakin. Ja voittajilla on vastuuta kannettavana. Siinä on muuten 3 sellaista puheenjohtajaa, jotka eivät aiemmin ole joukkojaan johtaneet ainakaan kokonaista puoluetta vaaleihin. 20 sekuntia ja saamme ennakkoäänten tuloksen. Ja jännitys kasvaa 4 suuren joukossa. Muutama sekunti ja saamme ennakkoäänituloksen. Ja ennakkoäänissä 1:nä on keskusta 23,2 prosenttia, 2:nä paikoissa SDP 17,7 prosenttia, 3:ntena kokoomus 17,9 prosentin kannatuksella, sitten perussuomalaiset 15,8 prosenttia kannatusta. Ja puolueet siis tässä paikkojen mukaisessa lasketussa suuruusjärjestyksessä. Vihreät ovat saamassa 7,4 prosentin kannatuksen, Vasemmistoliitto 7,8 prosenttia, RKP on saamassa 3,9 prosenttia,
ja kristillisdemokraatit 4,1 ja ryhmälle muut ennakkoäänissä hieman yli 2%. Juha Sipilä, ennakkoäänissä keskusta voittaja. Miltä tuntuu? No olen kyllä todella tyytyväinen tulokseen, että 23%, mitä se on 7% enemmän kuin viime vaaleissa, niin todella hurja tulos, todella hyvä. Tässä vaiheessa paikkaero on 12 paikkaa keskustan hyväksi. Miten arvioitte noin suurta eroa? No kyllä se varmaan tässä illan päälle vielä tasoittuu, kun vaalipäivän ääniä lasketaan, mutta ihan hyvältä näyttää. Pidättekö itseänne jo varmana vaalien voittajana? En. Kuinka paljon tuon eron pitäisi olla? Joo, en osaa sanoa, enkä ole sitä spekulointia, paljonko se pitää olla, mutta ainakin tuo ennuste nyt odotetaan rauhassa. No, jos tämä tilanne säilyy, niin miten eteenpäin? No, sitä ehditään tuossa varmaan tunnin päästä vielä palata siihen asiaan, mutta ihan hyvältä näyttää. Onko nyt voittajan olo? Ei vielä. Pessimisti ei pety. Kiitos. Juha Sipilä, Timo Soini, neljäs tila, miltä tuntuu? No siinä on parantamisen varaa vielä, että tämän päivän äänet on laskematta ja kokoomuksen on 5 paikkaa eroa. Ja katsotaan mitä käy, että tänään on väki käynyt hyvin äänestämässä, että mä oon hyvin levollinen. Oliko tämä pettymys? En mä nyt tiedä, oliko se pettymys, enkä sanoskaan, että se oli, että mä arvioin, että tuossa 35 paikan hujakoilla ollaan ennakkoäänestä. Siitä ollaan vähän jäljessä. Kiitos. Niin, katsotaan sitten noita ennakkoäänituloksia, vielä noita paikkoja ihan ajatuksella ja pylveillä. Eli keskusta on ennakkoäänten perusteella suurin puolue. 51 paikkaa tulisi uuteen eduskuntaan ja siinä siis lisäystä peräti 16 paikan verran. Sosiaalidemokraatit olisivat saamassa ennakkoäänten perusteella 39 paikkaa. Siinä pudotusta 3 paikkaa, mutta silti kakkostila. Ja kokoomus olisi putoamassa 7 paikan verran 37. Ja perussuomalaiset olisi saamassa ennakkoäänten mukaan siis 32 paikkaa ja siinä olisi pudotusta peräti 7 paikan verran. Ja kuunnellaan nyt kokoomuksen kommentit. Prosenteissa, mutta paikoissa 3. Miltä tuntuu? Katsotaan ihan rauhassa. Nyt tässä on pitkä ilta edessä ja prosenttiluvut ja paikat voi vaihdella tässä matkan varrella aika paljon. Ei hätkäyttänyt vielä millään lailla tämä? Ei millään tavalla. Ihan sanotaanko hyvä alkuillalle. Uskotteko, että keskustan etumatka voidaan saada vielä kiinni? Katsotaan ihan rauhassa. No niin, ja hyvää matkaa pikkuparlamentti. Kiitos oikein paljon. Antti Rinne, 17,7% kannatus ja 39 paikkaa. Se on kyllä historian huonoin prosentuaalisesti tämä kannatus, mutta vaikutti aika tyytyväiseltä siitä huolimatta. Meillä on asema muuttunut tässä 4 suurta puoletta aiemman 3 tilata ja tämä näyttää nyt ihan tyydyttävältä ennakkoäänissä. Katsotaan, miten tässä loppujen lopuksi käy. Onko teillä pulssi noussut niin kuin näillä ehdokkailla, joilla pulssi näkyy tuolla seinällä? No kyllä kuule, pulssi oli äsken kova, kun ennen kuin vaalitulos tuli tai ennakkoäänet tuli ulos. Kiitos. No niin, katsotaan niitä pylväitä, ne äsken jäivät vähän kesken. Eli tässä siis tässä nämä isot puolueet, eli keskusta kärjessä, sitten SDP, kokoomus ja perussuomalaiset. Ja sitten nämä pienemmät puolueet, eli vihreät, ennakkoäänissä yllättävän korkealla, 4 paikan verran voittoa ja 14 paikkaa. Vasemmistoliitto olisi menettämässä 1 paikan ja saamassa 13 edustajaa, RKP menettämässä 1 paikan ja saamassa siis 8, ja kristillisdemokraatit saamassa 5 paikkaa ja siinä olisi menetystä 1 paikan verran. Ja sitten on vielä tuo ryhmä muut, taustaryhmä selvittää, tarkoittaako tämä sitten Ahvenanmaan yhtä edustajaa, joka on sitoutumaton RKP-läinen. Ja sitten, niin. Otetaan kommentteja täältä. Eli Sami,
miltä näyttää? Onko meillä jo vaalien voittaja näiden ennakkoäänten perusteella? No sanotaan, että lähes varmasti. Tässä se suurin jännitysmomentti ja tavallaan ennustamisen haaste on se, että nyt näitä ennakkoääniä ei ole laskettu kaikkia, vaan noin viidennes ilmeisesti tähän kello 20 tilanteeseen on vielä laskematta. Ja täällä saamani tiedon mukaan niin Uudenmaan vaalipiirissä varttiavaali 8 oli laskematta vielä 100 000 ennakkoääntä, Oulun vaalipiirissä 50 000 ja Kaakkois-Suomessa 40 000. Ja jos katsotaan puolueiden kannatusta näissä vaalipiireissä, niin esimerkiksi kokoomuksen ja keskustan osalta nämä kyllä osittain kompensoi toisiaan. Kokoomus on erittäin paljon edellä keskustaa Uudellamaalla, mutta toisaalta keskusta on aivan ylivoimainen Oulun vaalipiirissä. Ja nyt kun tämä ero on noin 5 prosenttiyksikköä ja keskusta kaksissa viime eduskuntavaaleissa sen kannatus ennakkoäänestä on laskenut 2 prosenttiyksikköä suurin piirtein. Niin että jos mennään samalla rakenteella ennakkoäänet ja varsinaisen vaalipäiväänet, niin kyllä keskusta tulee silloin maaliin ykkösenä. Mutta muun muassa 2003 vaaleissa keskustan ennakkoääniosuus laski peräti 4 prosenttiyksikköä, että meillä riittää kyllä jännitettävää. Hyvä. Palataan tähän vielä uudelleen, mutta käydään kristillisessä välillä. Päivi Räsänen, miltä nyt ennakkoäänten tulos vaikuttaa? No tietysti tässä vaiheessa olisin toivonut, että siellä olisi ollut ne 6 paikkaa ainakin niin kuin varmistettuna. Et nyt tässä joudutaan vielä odottamaan ja jännittämään, miten käy, koska näyttää siltä, että tuo Kaakkois-Suomen paikka on hyvin, hyvin tiukka. Teillä yleensä ennakkoäänten määrä ja paikkamäärä on pitänyt kutinsa loppuun asti. Onko tämä nyt tappio sitten, jos yksi paikka menetetään? Toki se on tappio, jos menetetään. Mutta odotetaan nyt vielä ja katsotaan, miten tässä käy, koska se näyttää siltä, että se on aika tiukka. Kuinka tiukka paikka tämä on teille puolueen puheenjohtajana? No ainahan vaalit on semmoinen paikka, jossa puheenjohtaja arvioi myös itseään. Ja tietysti se pohdinta sitten aikanaan tulee käydä. Minkälainen paikkamenetys on oleellinen? En ole mitään sellaista rajaa asettanut, että sitten tehdään kokonaisarvio. Kiitos. Tällä vihreiden vaalitilaisuudessa on tyytyväisen näköinen puheenjohtaja Ville Niinistö vieressä, niin millaisena pidät näitä ennakkoäänituloksia? No mä oon kyllä suoraan sanottuna niin kuin lähes järkyttynyt ja liikuttunut, että luku on prosenttiyksikön kovempi kuin me ollaan koskaan saatu eduskuntavaaleissa ennakkoääniä. Ja tästä puuttuu vielä Helsingin ja Uudenmaan lukuja, joista pitää paikkansa. Katsotaan mihin saakka toi nousee vaalipäivän tuloksen perusteella, mutta vaalivoittoa tämä merkitsee jo tämä luku tällaisena. Niin, millaista tulosta nyt te odotat sitten vaalipäivänä ja millaista haarukoitia voitaan jo antaa? No siis palaute kadulla oli todella hyvä, että jos ne ihmiset meni äänestämään, jotka sanois äänestävänsä meitä vielä vaalipäivän alla, niin katsotaan mihin tuo luku nousee, mutta olo on nyt todella hyvä. Ilmeisesti aika itseluottavainen olette tällä hetkellä. No en mä oikein tiedä enää mitä mä odotan. Mä en odottanut ikimaailmassa, että tuo luku alkaisi 7 ja että se olisi 7.4, se on ihan sairaan paljon. Mutta nyt voi ehkä arvioida sitä, että tämmöiseen historialliseen vaalivoittoon on todellakin mahdollisuuksia. No siltä se näyttää, mutta se riippuu nyt siitä, että onko se normaali tilanne, että me saadaan vaalipäivänä vielä selvästi enemmän niin kuin ennakkoäänissä, niin toteutuuko se. Mutta palaute kaduilla oli hyvä, että jännätään, että voidaan parantaa maailmaa, jos me saadaan paljon lisää kansanedustajia, ja nyt siihen on erittäin hyvät mahdollisuudet. Kiitos paljon. Kiitos. Vasemmistoliitto odotti kannatusnousuja ja lisäpaikkoja, mutta nyt niin ei näytäkään käyvän. Oletteko pettynyt? No, tämä oli yllätys mulle tämä ennakkoäänten tulos, mutta kun katson noi vaalipiirikohtaiset, niin siellä on itse asiassa Helsinki, Uusmaa, Pirkanmaa, niistä, joista me odotettiin lisäpaikkoja, niin ne on kaikki todella hilkulla. Että, ja Helsinki ja Uusmaa on aika pitkälle myös laskematta ilmeisesti sen ennakkoäänissä. Että, katsotaan, kyllä tässä on täydet mahdollisuudet edelleen siihen nousuun. Miten selitätte, että tulos olikin huonompi kuin odotitte? No, eihän vaalituloksia kannata selitellä, että se on se, jokainen puolue saa juuri sen, minkä ansaitsee. Vasemmistoliiton kannatus on yleensä laskenut äänten laskun edetessä. Käykö nytkin niin vai mitä luulette? No itse asiassa, jos katsoo viime vaaleja, niin me ollaan pystytty aika lailla samassa. Ja nyt nämä on taas uudet vaalit sillä lailla, että on niin paljon liikkuvia äänestäjiä. Että mielenkiintoista nähdä, että miten se tulee vaihtumaan niin kuin ne paikat tämän laskemisen aikana. Mutta yllätyin siitä, että odotin pikkusen parempaa prosenttiosuutta. Kiitos. Puoluejohtaja Carl Haglund, RKP, miten kommentoitte näitä ensimmäisiä lukuja? No ihan kohtuulliselta näyttää, että paremmat luvut kuin 4 vuotta sitten meillä, mutta tiukat vaalit, tiukka paikka meillä Vaasan vaalipiirissä, Uudellamaalla ja Helsingissä ja jännä ilta on edessä.
mihin suuntaan uskotte, että nämä luvut vielä kehittyvät tässä illan mittaan? No toivon mukaan ylöspäin. Ihan hyvät edellytykset siihen. Meillä on ollut tosi hyvä pöhinäänkin nykyään sanotaan tässä viimeisellä viikolla, mutta katsotaan rauhassa ja nähdään mitä seuraa. Miten kommentoitte näitä isompien puolueiden lukuja? No mielestäni on tosi odotettuja, että keskusta tietenkin ykkösenä ja se on tiedetty pitkään ja demarit ja kokoomus aika tasoissa ja sekin on odotettua, että jännä paikka. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja katsotaan sitten ennakkoäänten perusteella, millainen olisi uusi eduskunta, eli kasvoja. Lähdetään Helsingistä. Kokoomus täällä saamassa 6 paikkaa ja tuttuja nimiä, tuttuja kasvoja. Kaikki Juhana Vartiainen olisi pääsemässä eduskuntaan. Vihreillä myös tuttuja kasvoja Pekka Haaviston johdolla. SDP:llä samat sanat, eli kovin tuttuja naamoja. Nasima Razmyar on siinä uutena kasvona. Ja siellä Timo Soini marssimassa pikkuparlamenttiin. Ja siinä sitten juuri perussuomalaisten Helsingin edustajat, eli siellä Sampo Terho ja poliisimies Tom Packalén olisivat menossa läpi. Ja Vasemmistoliitolla tuttuja kasvoja, eli Paavo Arhinmäki ja Silvia Modig. Keskustalta Olli Rehn komissiosta tulisi Suomen parlamenttiin. Ja Paula Lehtomäki olisi pitämässä paikkansa ja RKP olisi saamassa 1 paikan lisää, molemmat uusia. Ja tässä sitten tuo rajapinta, eli Laura Räty on tällä hetkellä jäämässä ulos, eli varasijalle, mutta Paula Lehtomäki ja Markus Rantala saavat siellä vielä jännittää oman paikkansa puolesta. Harpotaan Uudellemaalle. Siellä Alexander Stubb kärjessä kokoomuksella, mutta kokoomus olisi menettämässä 1 paikan ja Jallis Harkimo olisi siis menossa eduskuntaan. Ja toinen purjehtija Sari Multala myös. Ja siinä loput kokoomuksen tällä hetkellä paikassa kiinni olevat. SDP 7 nimeä ja Antti Rinne kakkosena, Antti Lindman hänen ohe edellään. Ja Timo Harakkakin olisi menossa läpi ja Maria Guzenina myös säilyttämässä paikkansa. SDP:tä edelleen siinä ja sitten perussuomalaiset Uudeltamaalta. 1 paikka olisi putoamassa, mutta Timo Soini kärjessä ja Jussi Niinistö luonnollisesti myös. Ja tässä loput perussuomalaiset ja sitten keskustan nelikko, eli Anne Berner ja Matti Vanhanen, perheyritysten liitto siellä kärkihahmoina. Ja edelleen keskusta ja sitten vihreitten kasvot, tuttuja nimiä valtakunnan politiikastakin. Ja RKP:stä Karl Haglundin johdolla tällainen kolmikko ja Vasemmistoliitosta Kari Uotila. Ja siinä sitten kristillisdemokraatti Antero Laukkanen Uudeltamaalta. Ja Uusimaa iso vaalipiiri. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne, eli tällä hetkellä varalla olijat ja paikkansa puolesta pelkäävät. Ja seuraava vaalipiiri, Varsinais-Suomi, siellä Petteri Orpon johdolla 4 kokoomuslaista, Ilkka Kanerva jälleen uusimassa paikkaansa. Perussuomalaiset säilyttävät 3 paikkaansa, SDP menettämässä Varsinais-Suomesta 1 paikan. Ja keskusta 3 paikkaa, siinä lisäystä 1 ja Vasemmistoliitto Li Anderssonin johdolla 2 paikkaa. Ja vihreät Ville Niinistö siellä menossa läpi ja RKP:ltä Stefan Wallin. Näin siis Varsinais-Suomi. Ja siinä sitten tuo rajatilanne, eli lähimmät kärkkyjät ja lähimmät putoamisvaarassa olevat. Ja tässä sitten Satakunta, demareilta 2, keskustalta 2, Kauko Juhantalo olisi tekemässä paluuta eduskuntaan. Ja perussuomalaisia, siinä myös 2 ja kokoomus menettämässä 2 paikkansa. Ja Vasemmistoliitto 1 paikka. Ja tässä tuo Satakunnan sitten kilpailutilanne vertailulukujen mukaisessa järjestyksessä. Ja tässä sitten tuo Ahvenanmaan Elisabeth Naukler. Hän on sitoutumaton, mutta käytännössä varmaankin RKP-läinen. Ja mennään seuraavaan vaalipiiriin. Ja se on Häme. Siellä Tarja Filatov johtaa Demarin nelikkoa.
kokoomuksesta tällainen kolmikko ja keskusta saamassa yhden paikan lisää. Juha Rehula ja Sirkka-Liisa Anttila vetävät mukanaan muita. Perussuomalaiset kaksi paikkaa ja Päivi Räsänen, kristillisdemokraatit, olisi uusimassa paikkaansa. Ja Vasemmistoliitto, Aino-Kaisa Pekonen. Ja tässä tuo kilpailutilanne jälleen Hämeen vaalipiiristä. Ja harpotaan eteenpäin. Pirkanmaa, Sanna Marin Tampereelta ja Pia Viitanen ja Jukka Gustafsson siellä kärjessä. Ja kokoomus menettämässä yhden paikan. Sofia Wiikman tällä hetkellä ääniharvana. Keskusta saamassa kaksi lisää, mutta Arto Pirttilahti ja Mikko Alatalo siellä uusimassa paikkojaan. Perussuomalaiset menettämässä mahdollisesti yhden päälle ja Mäkipää kärjessä ja vihreällä Satu Hassi on ykkösnimenä. Ja Vasemmistoliitto Anna Kontula ja kristillisdemokraateilta Leena Rauhala. Ja siinä sitten tuo Pirkanmaan kilpailutilanne. Ja Kaakkois-Suomen vaalipiiri, tämä uusi vaalipiiri siellä, Kimmo Tiilikainen johdattamassa viittä keskustalaista, yksi paikka lisää entiseen nähden. Demarit menettämässä yhden paikan siellä, Sirpa Paatero ministeri kärjessä. Ja perussuomalaiset menettämässä yhden paikan, Jari Lindström Kuusakoskelta siellä ykkösenä ja kokoomus säilyttämässä asemansa Antti Häkkäsen johdolla. Ja vihreät saamassa Heli Järvisen läpi. Ja siinä Kaakkois-Suomen vaalipiirin kilpailuasetelma. Ja sitten Savo-Karjala, myös uusi vaalipiiri, siellä keskusta saamassa yhden paikan lisää. Ja siellä Hanna-Kaisa Heikkinen ykkösenä ja Seppo Kärjänen tietysti vahvana nimenä ja Ilomantsi Hannu Hoskonen myös mukana. Ja perussuomalaiset kolme nimeä, Pentti Oinonen kärjessä. Ja SDP menettämässä mahdollisesti yhden paikan, Riitta Myller ykkösnimenä. Ja kokoomus menettämässä toisen paikkansa ja kristillisdemokraatit olisivat saamassa Sari Essayahin läpi. Ja sitten Vasemmistoliitolta ja Vihreiltä myös Savo-Karjalasta yksi edustaja läpi. Ja siinä sitten tuo kilpailutilanne jälleen vertailulukujen mukaisessa järjestyksessä. Sitten Vaasan vaalipiiri nopeasti, keskustalla kuusi paikkaa, siinä kaksi lisäystä. Ja perussuomalaiset säilyttämässä kolme paikkaansa ja RKP menettämässä tämänhetkisen tilanteen mukaan kaksi paikkaa Vaasasta. Ja kokoomus Paula Risikon johdolla kuitenkin menettämässä yhden paikan ja sosiaalidemokraatit Jutta Urpilainen ja Harry Wallin tuttuja nimiä. Ja kristillisdemokraattien Peter Östman. Ja siinä tuo kilpailutilanne jälleen, eli Maria Tolppanen ja Peter Östman saavat vielä jännittää. Keski-Suomen vaalipiiri, siellä keskusta saamassa kolme nimeä läpi tai kolme henkilöä läpi ja sosiaalidemokraatit kaksi, Lauri Ihalainen ja Susanna Huovinen siellä ministerit jyllä. Perussuomalaiset, myös tuttuja nimiä kaksi ja kokoomus olisi saamassa vain Sinuhe Wallinheimon. Vihreiltä yksi paikka myös Keski-Suomeen ja Vasemmistoliitto yksi paikka. Ja sitten tuo jännityspaikka, eli Teuvo Hakkarainen tällä hetkellä vasta kärkkyy paikkaa. Ja keskustan vahvaa aluetta Oulun vaalipiiri, Juha Sipilä siellä ykkösenä ja peräti kolmen paikan verran olisi voittoa keskustalle tulossa. Ja tässä on keskustan kolme vielä jälkimmäistä nimeä. Ja perussuomalaiset olisivat menettämässä kaksi, eli siellä mahdollisesti tällainen keskusta, perussuomalaiset siirtymä. Kokoomus kaksi paikkaa, Vasemmistoliitto olisi menettämässä yhden paikan, mutta saamassa kaksi läpi. Ja Oulussa sosiaalidemokraatit pitävät asemansa ja vihreät saamassa siellä yhden paikan, kuten aiemminkin. Ja siinä sitten tuo jännitystilanne. Sitten Lapin vaalipiiri, keskusta vahvaa aluetta ja siellä Katri Kulmuni ja Paavo Väyrynen tietenkin, eli neljä edustajaa menossa läpi. Markus Mustajärvi, Vasemmistoliitto ja sitten tai Vasenryhmä ja perussuomalaisten Hanna Mäntylä. SDP yksi paikka Lapista. Ja sitten tuo jännitys
asetelma Lapin osalta. Ja siinä taisimme ehtiä käydä kaikki vaalipiirit läpi noin nopeasti harppuen, eli ennakkoäänten eikä aivan täyden ennakkoäänipotin mukainen tilanne on tämä. No niin, ja tuossa nähtiin, Alexander Stubbkin siirtyi jo tuonne eduskunnan pikkuparlamenttiin. Taru Tujunen, Stubb myönsi jännittävänsä tuossa jo alkuillasta, ja nyt ennakkoäänten perusteella -7 paikkaa kokoomukselle. Miten tätä kommentoitte? No musta tätä ylipäätään tätä niin kuin ennakkoäänestyksen tässä vaiheessa, kun ennakot on vasta tiedossa ja muuta, niin ehkä voisi sanoa sen, että ensinnäkin mun mielestä tuo keskustan luku on yllättävän alhainen, ottaen kantaa tietysti se, että mitkä ne niin kuin gallupit on ollut tässä pitkin talvea, ehkä mitkä ne odotukset on, ja ehkä jos niin kuin yhtään nämä Sami Borikedellä mainitut niin kuin ennusteet siltä osin, että mitä keskustan kannatukselle tulee tässä laskennan, tai mitä tuolle luvulle tapahtuu tässä laskennan edetessä, niin se on ehkä jää varmaan siitä, mitä niin kuin keskustassa hurjimmissa toiveissa on ajateltu. Samaan aikaan, jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin tuo kokoomuksen luku tulee ylöspäin, ja jolloin niin keskustan ja kokoomuksen välinen ero tulee olemaan todennäköisesti pienempi kuin mitä ehkä ollaan ajateltu, että se onkaan. Ja tästä näkökulmasta tämä asetelma, jossa mentiin ehkä vielä tähän vaalipäivään, jossa oli niin ylivoimainen ykkönen keskusta ja sitten kolme tasavahvaa, joista keskusta ehkä sitten pääsisi valitsemaan, niin se on mielestäni kyllä tässä nyt murtumassa. Että tämä on muuttumassa pikemminkin tämmöiseksi niin 2+2+2+2 kisaksi. Ja ennakoi kyllä todella kiinnostavia hallitusohjelmaneuvotteluita, että jos sinne asti uskaltaa jo jotain spekuloida. Miia-Petra Kumpula-Natri, miten näette SDP:n tilanteen tässä vaiheessa iltaa? No, mäkin ikävä kyllä tiedän sen, että meillä on aikaisemmissa vaaleissa pikkasen näistä ennakkoäänistä lähtenyt. Viimeksi ei ollut kuin 0,3%, mutta ja kokoomuksella +0,5%, ja nyt tuo ero oli noin pieni. Mutta se on niin pieni, että mä vielä lasken kovasti tämän viimeisen viikon äänestämisaktiivisuuden sunnuntaina tänään äänestäneiden lähtiöiden varaan, että tämä on niin tiukka, että kyllä voi käydä mitä vaan, että historia on mennyttä ja tämä päivä on sitten tulevaisuutta, että kyllä tässä kaikki on vielä mahdollista. Sitä paitsi täällä oli mun mielestä jotenkin mukavasti katsottu näitä ennakkoäänituloksia, henkilökohtaisia tuloksia, niin toi, kun puhuttiin vähän niin kuin pääministerin henkilökohtaisesta vaalista, jos Oulun vaalipiiristä kerää 12 000, niin kyllä tämä niin kuin Sipilän voittoilta on sitten, katsotaan puolueiden tasaisesti, että jos Stubbilla jäi noin 7 000, Soinilla 5 000, ja sitten meidän Antti Rinne hävisi Antti Lindmanille, joka on sitten kuitenkin Uudellamaalla kotonansa ja tehnyt ensimmäisen vaalikauden sitten töitä, niin yli 4 000, ja sitten sanoisin vielä Sanna Marinin yli 5 500, ja tietenkin Li Andersson teki vasemmistolle ison työn Turussa 7 000 ääni. Hyvä, mielenkiintoisia nimiä. Nyt otamme ihan uuden elementin, eli Matti, kurkistamme Ylen ennusteeseen jo tässä vaiheessa iltaa. Niin. Tällaista minäkään en ole ennen vielä nähnyt. Eli ennakkoäänten perusteella olemme laskeneet muutosta ikään kuin edellisten vaalien pohjalta. Eli ennakkoäänet versus lopullinen vaalitulos, ja nyt tehneet tällaisen matemaattisen ennusteen, mitä nyt olisi tapahtumassa lopullisesti pelkkien ennakkoäänten perusteella. Ja katsotaan. Eli tämänkin ennusteen mukaan keskusta olisi siis saamassa ison vaalivoiton ja 47 paikkaa ja äänissä siis yli 5% nousu. SDP olisi äänissä hieman putoamassa ja myös paikoissa 4 paikan verran, mutta olisi niukasti kakkospaikalla. Ja kokoomus, sen ääniosuus olisi hieman korkeampi kuin SDP, mutta se saisi 1 paikan vähemmän kuin SDP, eli jäisi 3. Ja pudotusta joka tapauksessa paikoissa ehkä 7 paikan verran. Ja perussuomalaiset olisi tämänkin ennusteen laskelman mukaan jäämässä 4. Sille tulisi tappiota 6 paikan verran ja äänimäärässäkin tappiota. Ja vihreät olisi todella myös tämän ennusteen mukaan, ei tämän kurkistusennusteen mukaan saamassa aikamoisen vaalivoiton ja vasemmistoliitto sitten säilyttämässä asetelmansa. Pekka Perttula, tuon kurkistusennusteen mukaan niin lisäpaikkoja tulisi kuitenkin keskustallekin 12. Tyydyttääkö tällainen tulos? No aina tietysti parempaakin toivoa, koska tämä nyt lähinnä kun tätä katsoo, niin miettii jo tätä hallituksen muodostamista.
Ja ainahan se on helpompi lähteä liikkeelle suurimman puolueen, mitä suurempi kannatus on. Ja tässä on nyt kuitenkin kohtuullisen tasainen tilanne. Ja kyllä mä uskon, niin kuin Tarukin, että tämä tulee vielä tasoittumaan tässä illan mittaan. Että ehkä keskustan tulee, en nyt sano, että prosenttiyksikköä vielä tästä alas, mutta se on täysin mahdollista. Ja sitten voisin kuvitella, että täältä noustaan. Kokoomus varsinkin voi nousta tästä vielä ylöspäin. Mutta vaalimatematiikka voi olla näissä vaaleissa yllättävän ratkaisevassa asemassa. Niin, eli paikat, nimenomaan. Tuo äskeinen esitys jo, mitä katselin, niin tässä voi tapahtua ihan nyt suurella tuurilla suuria heilahteluja eri suuntiin. Näemme tuolla juuri Juha Sipilä saapuu nyt eduskunnan pikkuparlamenttiin, mutta kysytään nyt vielä tästä vihreiden tuloksesta, Osmo Soininvaara. 15 paikkaa näyttää nyt tämä Ylen ennuste tässä vaiheessa iltaa. Joo, kun ennakkoäänet tuli ja kerrottiin, että niistä vielä puuttuu suurin määrä Etelä-Suomen ääniä, niin tuo tilannehan näytti todella, todella hyvältä. Ja nyt oikeastaan tekisi mieli kysyä, että miten tämä teidän ennuste on, onko sinne otettu huomioon se, että eri puolilla ennakkoäänet on laskettu vähän eri tavalla. Mutta jos sitä ei otettu huomioon, niin sitten vihreiden tulos paranee tuosta vielä aivan dramaattisesti. Mutta että hyvältähän tämä näyttää, ja meillä on tulossa myös ainakin kolme uutta vaalipiiriä, joka puolueen niin kuin toiminnan kannalta on tavattoman hyvä asia. Että kyllä, että meillä tämä aika monen sukupolven vaihdos on tapahtumassa, ja se näyttää nyt sitten todellakin onnistuneen. Ja että kyllä oikein hyvillä mielellä olen lähdössä meidän vaalivalvoja, ja siitä tulee hauska ilta. Hyvä. Kysytään vielä meidän asiantuntijoiltamme. Miten te vastaatte tähän Soininvaaran kommenttiin? Miten luotettava ennuste tässä vaiheessa iltaa on? No ei varmaan olla ihan se oikea henkilö vastaamaan, mutta yhtiön puolesta vastaan, että ennuste on luotettava totta kai. Mutta että, kyllä mä oon samaa mieltä, että tämä matematiikka tässä tulee pelaamaan siellä viimeisissä paikoissa. Että katsotaan se rauhassa vielä, kuka sen takaressun tyhjentää. Joo, siis todetaan tähän, että siis kyllä vaalien voittajapuolueet on keskusta, mitä todennäköisemmin vihreät, ja vielä RKP yleensä nousee tässä varsinaisen vaalipäivän äänillä. Että nämä on ne kolme puoluetta, jotka tässä kerää lisää kannatusta, ja muut eduskuntapuolueet sitten kärsivät eri suuruisia tappioita. Pekka Perttula, tuossa puhuttiinkin jo, että Sipilä on kerännyt melkoisen äänipotin. Miten paljon keskustan nousu yksin Sipilän harteilla on ollut? No kyllä Juha on laittanut tämän veden liikkeelle. Ihan samalla tavalla kuin Esko laittoi silloin 1991, niin kyllä tässä paljon on nyt Juhan ansiota. Sellaista, mikä ei tietysti näy, mutta hyvää tekemisen meininkiä, ja yhdessähän sitten tehdään, mutta jonkun täytyy laittaa se homma liikkeelle, ja sen Juha Sipilä on kyllä tehnyt. Mitä, löytyykö kommentteja teiltä muuten tuohon perussuomalaisten tulokseen tässä vaiheessa iltaa? Mikä sitä selittää, Mia-Petra? No, varmaan se, mitä on paljon spekuloitukin, että Soini olisi halunnut Kreikka-vaalit, ja sitä ei tullut. Eli mä luulen, että tässä on käynyt vuosien aikana, että se tilanne on opittu, kansalaiset on oppineet sen, ja vähän sitten myös niin kuin sen alkujytkytunnelman jälkeen nähneet, että ei sitä henkseleitä paukutella, niitä asioita hoideta, ja siinä varmaan ehkä vaikuttaa tämä, että se happani, eikä ehkä uutta teemaa tullut niin selkeästi esille. Tuosta vihreiden kannatuksesta musta se on iso ja hyvä nousu, mutta siinä on myös, että tuli takaisin ne paikat, jotka viime kerralla meni, eli silloinhan vihreitä meni tuo sama paikkamäärä nyt tuli takaisin, niin ehkä niin kuin tasoittaa siltä osin. Mutta perussuomalaiset, että jos 6 paikkaa lähtee ja hän kuitenkin puhuu toisesta jytkystä vielä, Timo Soini, muutama päivä sitten, niin ei näytä toteutua. Kiitos. Nyt mennään eteenpäin ja uutisiin. Aivan kohta 8:30 uutiset. Siellä saamme varmaankin kaikkien suurten puoluejohtajien yhteishaastattelun, ja muistakaa, katsokaa pädiltä sitten tai miltä tahansa laitteelta katsottekin niitä tuloksia, eli siellä voi penkoa kaikkea omaa. Mutta nyt 8:30 uutiset.